Tää yksi yrittää yhdellä taas. Oi vittu, kuinka tyhmän näköistä. Hei, mihin suuntaan tää nyt menee? Jotenkin niin toivoisin, että jäämy tää kuutio lähtisi tonne hevon kuuseen. Ei vittu! Ei! No voi saatana nyt. Ei tää oo todellista, mulla on pakko päästä täällä. Mee vittuun siitä nyt. Vittu. Mä yhdellä pääsin niin lähellä ja nyt mulla on 6. Ai, tää pysähty tähän. Tummakin. Hei! Vittu. Ai saatana. Pääsin yhdellä tänne ja mä oon samassa paikassa, mulla on 8. Ja hyvin mennä siis. Eikö kannata yrittää normitua? Melkein. Ei vittu. Vittu kun sattuu jo vatsalihaksiinkin. No niin. Keuhkoi. Ui! Niin vaan kai. Miksi mä voin sillä ensimmäisellä päästä tohon, kun pitäisi vetää 7 lisää?